No niin, 15 linjoilla. Aiheena aallot edelleen. Joo, aloitellaan. Meillä on nyt ollut työn alla nämä aaltorintamat, aallon pituus. Ja viimeksi te teitte tehtäviä, jossa näitä aaltolähteitä oli 2 kappaletta. Muistaakseni vain 2, ei useampaa. Ja silloin nämä aallot vuorovaikuttaa toistensa kanssa. Ja jos merellä liikkuu, niin sen voi huomata niin sanottuna ristiaallokkona. Meillä oli videon pätkä viimeksi, missä katsottiin tätä ilmiötä. Et jos meillä on 2 tuollaista aaltoilevaa, löytyy ehkäpä tuosta. Tällainen videon pätkä, jossa toi kaveri tykittää noita aaltoja tuonne ja ne aallot summautuu. Nyt tämän ilmiön nimi on interferenssi. Siinä 2 tai useampaa aaltolähdettä niin lähettää aaltoja. Ja joissakin kohtaa nuo aallot lasketaan yhteen ja joissakin kohtaa ikään kuin miinustetaan toisistaan. Ja me oli muistiinpanoissa tai oikeastaan kirjassa muistiinpanoja juurikaan tehty. Kirjassa oli sitten ihan kohtuu hyvät kuvat siitä, mitä tapahtuu. Nyt siinä voi olla vahvistava interferenssi, jos tulee aalto, jossa molemmat on tuolla ikään kuin huipussa menossa, niin sitten lasketaan yhteen ja tulee tuommoinen korkeampi huippu ja sitten aallon pohja vastaavasti, niin summautuu tällä tavalla. No, heikentävä interferenssi. Taisin puhua vastamelukuulokkeista. Nyt täällä luokassa esimerkiksi on ilmastoinnin tuommoista jatkuvaa samankaltaista ääntä, suhinaa. Ja tuommoisen pystyy blokkaamaan vastamelutekniikalla. Että kun sieltä tulee ikään kuin tällainen signaali niihin kuulokkeisiin, niin kuulokkeet sitten tuottaa tällaisen signaalin, jolloin kun ne lasketaan yhteen, niin päästään sitten lähelle nollaa tai jopa nollaa joissakin olosuhteissa. Mutta se vaatii tosiaan kuulokkeilta sen, että ne aistii ympäristöä ikään kuin kuuntelee, ja se vaatii siltä ääneltä vielä sen, että se ääni on samanlaista, että se ei semmoisia yksittäisiä kolauksia pysty blokkaamaan, koska sen pitää ikään kuin pystyä ensin prosessoimaan se tilanne, että minkälaista ääntä on tulossa. No joo, jos teillä on kotona vastamelukuulokkeet, niin ne on ihan kätevät. Okei. Eteenpäin. Katsotaan tänään toi. No joo, tästä vielä se, että nyt jos menee, no konsertteja nyt ei varmaan vähän aikaa järjestellä, mutta jos tämä olisi vaikka konserttitilanne ja tässä olisi yleisöä tässä mun kämmenen kohdalla ja noi aaltolähteet olisi kaiuttimia, niin tuollaisella äänisuunnittelulla niin
pyritään sitten ottamaan huomioon nämä summautumiskohdat. Ja jos ollaan sisällä, jossa olisi sitten vielä seiniä ympärillä, niin pitää ottaa huomioon vielä tuo kaikuefekti. Eli nuo aallot kimpoaa tuolta seinistä, jos tämä olisi seinä. Nyt tässä ei ole. Niin täytyy ottaa huomioon tuommoiset kohdat, joissa aallot pääsee summautumaan. Äänenvoimakkuus voi kasvaa huomattavan suureksi niissä kohdissa. Joo, no tätä tietysti on otettu huomioon tuossa aulassakin. Siinä on tuommoinen esiintymistila, niin siellä on tiettyjä materiaaleja käytetty, että toi kaikuminen, esimerkiksi se kimpoaminen rakenteista olisi minimaalista. No joo, eteenpäin. Tänään meidän aiheena on diffraktio. Ja se näkyy tässä simulaatiossa nyt heti, kun mä painan tuosta vihreää nappia, mutta käydään silleen läpi vähän tarkemmin. Ja jatketaan tänään samalla taktiikalla. Yritetään tutustua teidän siihen pienryhmään, niin ryhmät on valmiina siellä Classroomissa. Kun lähdetään tekemään tehtäviä, joita tänään on aika vähän tehtäviä ja ne on hirveän vaikeita, niin mennään taas sinne niihin omiin porukoihin. Ja lisäksi mä laitan yhden ikään kuin opepöydän, eli yksi opemiitti, jossa minä hengailen ja sinne voi tulla sitten pyytää apua. Eli pidetään ne teidän edelliset miitit voimassa ja lisäksi mä laitan sitten yhden oman miitin, johon voi tulla mun kanssa juttelemaan joko päivän asiasta tai vanhoista asioista tai jopa tulevista asioista. No joo, päivän aihe lähtee tuosta vihreästä napista. Painan sitä nyt. Noin. Ja ideana on se, että nyt tommonen aaltorintama saapuu jonkinlaisen esteen luokse. Se este voi olla semmoinen, että siinä olisi vaan ikään kuin toi toinen puoliska. Tässähän nyt on niin kuin este näin päin, niin kuin täällä alhaalla, ja este tuossa ylhäällä, niin tämä tilanne kiinnostaa meitä tänään, vaikka olisi vaan toinen. Nyt tässä on tämmöinen rako, mikä kiinnostaa kans, mutta katsotaan. Kun aaltorintama osuu tuommoiseen rakoon, niin tapahtuu kummia. Nyt voisi nopeasti ajatella, että toi aalto jatkaisi tuosta kohtaa, missä toi rako on, niin ihan tolleen samalla tavalla kuin se tulikin tonne, mutta eipä jatka. Tapahtuu taipumista. Wow. Tuommoisesta tasaisesta aaltorintamasta tulikin tuommoinen vähän saman näköinen kuin heittäisi kiveen veteen. Tuommoinen aaltorintama, joka lähtee kuitenkin sitten laajentumaan jokaiseen suuntaan. Ja tätä käydään tänään läpi. Mennään, tai ainakin minä menen vihkoon, tekee noin yhden sivun muistiinpanot ja sitten sen jälkeen tehtäviä. Okei, tunti ikään kuin alkoi nyt ja kannattaa olla hereillä. Yes. Lähdetään askartelemaan. Aiheena on 3.5. Herätellään vähän chattia. Oli vähän haasteita aamulla. Nyt saa veikata chattiin. Oliko A, auto ei lähtenyt käyntiin? B, autosta rengas tyhjänä? C, opettaja ajoi poliisin tutkaan? Voitte veikkailla. A, auto ei lähtenyt käyntiin. B, rengas on tyhjä. C, opettaja ajaa poliisin tutkaan. Yeah.
olette sitä mieltä, että opettaja on kurvaillut tutkaa. No, rengas tyhjä. Eli minulla on tässä nyt semmoinen ongelma, mikä pitäisi ratkaista. Koska se tyhjeni tuossa matkalla. Ja nyt auto on tuossa pihassa rengas tyhjänä. Niin nyt pitää sitten keksiä, että mitäpä teen. No toisaalta ei tarvitse vielä, nyt voi miettiä diffraktiota hetken. Okei, aaltojen taipuminen. Ja mä aion piirtää kuvaa, mutta mä vähän johdattelen siihen. Aaltorintamien muoto muuttuu, kun aallot kohtaavat esteen. Ja minä yritän piirtää. Nyt taiteilijan vapaus. Nyt en tiedä kuinka nolo tästä mun piirustuksesta tulee, mutta tehdään nyt vaikka tämmönen. Vähän tämmönen niin kuin meluvallin tyyppinen seinäratkaisu. Ja sit mä kirjoitan tänne ihan yksinkertaisesti, että bam. Joku paukahtaa, mikäli. Ja tähtään tuosta nyt tuommoisen linjan. Joo, tämähän on tuttu ilmiö teille, että jos mä tässä vaikka puhun tuonne, missä nyt ei ole ketään, mutta jos olisi, niin mun äänihän sinne etenee aalto rintamissa noin 340 metriä sekunnissa. Ja nyt jos menee nurkan taakse piiloon, vaikkapa jos minä huutasin oikein vaikka kiukkuisesti jollekin, no ei täällä tarvi huutaa koskaan, mutta jos olisin kiukkunen, niin se nurkan taakse meno niin kuin ikään kuin piiloon sitä ääntä, niin ei oikein toimi. Te tiedätte sen, että äänet kuuluu nurkankin taakse. Ja mä yritän vähän piirtää, että mistä se johtuu. Kun aaltorintama tulee tänne ja se osuu tuohon esteeseen, niin se tilanne ei ole tällainen. Vaan se tilanne on tämmöinen. No ei se tyyppikin hävisi sieltä. No. Nyt siitä tuli vähän surullisemman näköinen, mutta no joo, tuli vähän kyynel silmässä. Ehkä mä huusin liian kovaa sille. Niin, tässä tilanteessa niin aaltorintama alkaa käyttäytyä sillä lailla, että se alkaa kääntyä tän. Ja se johtuu siitä, että tämän esteen jälkeen ja ikään joka ikisellä kohdalla muutenkin täällä, niin jokainen tämmöinen piste tästä aallosta voidaan ajatella, että se on uusi alkupiste aallolle, tämmöiselle alkeisaallolle. Ja älkää huolestuko, toi nyt näyttää toi piirustus tosi huonolta, mä piirrän vähän paremman siihen päälle, tää on vaan tää ikään kuin lasertyökalu. Näyttää vähän pelottavalta toi piirustus. No joo, mä yritän piirtää nyt sen kauniimman versio. Pitäkää peukkuja, että tämä onnistuisi. Olkoon se vaikka sininen.
Joo, tämä tulee olemaan hankala. Mä yritän piirtää tuommoisia puolikaaria. Nythän nämä kaaret sitten jatkuisi tuonne toiselle puolelle, niin kuin tänne loputtomasti, mutta mulla ei ole nyt loputtomasti aikaa piirellä niitä, niin mä piirrän nyt sitten tälleen. Niin, nyt toi linja, minkä mä oon tuonne katkoviivalla piirtänyt, ei pidä niitä aaltoja mitenkään pois tuolta, vaan ne tosiaan lähtee kääntymään tänne. Ja jos tuolla nyt olisi vielä se kolmas. Noin. Ei se nyt hirveän ruma tullut. En nyt julkaisisi tätä mihinkään. Mutta striimistä nyt menee. No joo. Eteenpäin. Nyt se, mitä äsken tuossa vähän selittelin, niin yritän selittää nyt vähän tarkemmin. Ihan hyvä aloitus, niin kuin fysiikan tunnille, jos kirjoittaa, että taipuminen voidaan selittää. No joo, voidaan selittää. Siihen aina pyritään, että jollakin lailla me selitettäisiin, mitä tapahtuu. Taipuminen voidaan selittää, nyt mä en osaa kyllä lausua. Ja mä en valitettavasti voi sanoa, että se voi selittää Jukan periaatteella. Te voitte mielestäni lausua nyt sitten. Taipuminen voidaan selittää nyt Jukan periaatteella, ainakin tänään. Jokainen aaltorintaman piste on uuden aallon lähde. Ja se selviää tuossa mun seuraavassa piirustuksessa vähän paremmin. Mä vaan mietin, että olikohan tää nyt virhe yrittää laittaa näitä samaan sivuun, mutta virheitä, no ainakin riskejä on otettava. Mahtuiskohan se tonne? No joo, kokeillaan sitten tolleen, mutta siellä on vaan juontaja taas tiellä. Ja nyt tulee piirustus. Mä piirrän nyt tän. Eli aaltorintama tulee tuohon rakoon ja sen jälkeen se onkin tuommoinen ympyrän kaaria mukaileva aaltorintama, joka laajenee jokaiseen suuntaan tuosta raon kohdalta. Nyt tätä rakoa voidaan, tämä tavallaan todistaa sen, että kun toi rako on sopivan kokoinen, pieni, liittyen vähän tuohon aallonpituuteen, niin tällaista pistettä voidaan pitää uuden aallon lähteenä, koska tämähän näyttää nyt täsmälleen samalta tuosta rakokohdasta kuin täältä. Näin.
Eli toi on tämmöinen pistemäinen aaltolähde, niin täällä päästiin ihan samaan lopputulokseen ajamalla aaltoja tuollaiseen rakoon. Ja tämä nyt todistaa, mun tekisi hirveästi mieli piirrellä tuohon päälle, mutta mä en pysty. Eli tämä todistaa nyt, että tuommoinen pienen pieni osa tota alkuperäistä aaltoa, niin jos sieltä blokataan kaikki muu, niin se jää näkyviin, että aallon jokainen piste on uuden aallon alku. Eli aaltorintaman jokainen piste on uuden aallon alku. Yritän piirtää sen, mutta tuossahan se nyt oli jo hienosti. Vaikkapa noin. Laitetaan tuohon nyt este. Laitetaan sinne rako. Noin. Ja lähestytään sitä nyt sitten aalloilla täältä vasemmalta oikealle. Noin. Ja ne kulkee nopeudella V kohti estettä. Ja sitten, älkää säikähtäkö, mä piirrän ympyröitä nopeasti. Mä yritän huijata vähän, koska noin kaaret on hankala piirtää, niin mä huijaan vähän. Laitetaan tuohon nyt ympyrä, piirrä ympyrä. Hyvä. Piirrä toinen ympyrä. Hyvä. Tänäänhän onnistuu näköjään suorat viivat ja ympyrät. Harmi, että rengas meni puhki. Muuten tää olisi ihan huippu alkupäivällä. Kyllä. Aika nätti. Ja nyt ihmettelet, miksi mä tonne sen piirrän, niin tää oli vaan huijausta, koska mä haluan ton totta kai tuonne, mutta mä leikkaan siitä nyt sopivat pätkät pois ja siirrän sen tuon. Olen mielestäni nyt kovinkin fiksu. Onpa nätti. Hyvä minä. Ja tuohon nyt sitten tulee viimeinen päivä lause. Eli aaltorintaman jokainen piste. Sinne voisi laittaa vaikka punaisella. Taas toi tyyppi on tiellä. Voi voi. No jos laittaa tänne, mä siirrän sitten ton. Siinä, kun saatais toi yksi tyyppi tosta nyt jonnekin, ettei se olisi tiellä, niin meidän muistiinpanot on tältä päivältä aika lailla valmiit. No se ei mennyt kyllä ihan oikeaan paikkaan. Siinä. Ja nyt jäi tollekin tilaa, laitetaan se tonne. Okei. Kova vaiva. Puhuin tuossa pitkään ja sain kaksi piirustusta tehtyä ja ehkä kolme lausetta. No. Ehkä tää riittää silti. Nyt siellä ne tehtävät niin on aika paljon piirtelyä. Siinähän on kaunis kuva heti.
diffraktiosta. Ja katsotaan vähän. Siinä on ihan hyvä piirustus, että mistä tuommoinen uusi aaltorintama sitten syntyy. Se syntyy siitä ikään kuin lainausmerkissä edellisestä aallosta sillä tavalla, että joka ikinen piste, ne pisteet on todellisuudessa lähempänä toisiaan, koska ne on joka ikinen piste, eli niitä on äärettömän monta vierekkäin, niin silloin tänne ei tule tuommoisia kaaria, vaan ihan suoraa viivaa. Ja tällä samalla ilmiöllä pystytään nyt sitten perustelemaan aaltoliikkeen taittuminen ja summautuminen ja no se joo, diffraktio. Tai oikeastaan ne linjat, joissa tulee sitä vahvistavaa interferenssiä ja heikentävää interferenssiä. Siinä on ihan hyvät kuvat, kannattaa nyt sitten painaa mieleen. Ja mä en nyt ole ihan varma, joo. Mä en nyt pysty tuohon mitenkään piirtelemään päälle, mutta jos mä nyt yritän selittää, niin tuossa alemmassa kuvassa, mihin toi nuoli osoittaa, niin jos sitä, mihin se nuoli ikään kuin päättyy, jos menee vähän oikealle ja pikkusen ylöspäin, niin voi ajatella, että tuossa esteen ihan siinä reunassa on semmoinen pistemäinen aaltolähde, eli ikään kuin vesitippoja tipahtelisi siihen nurkkaan. Niin silloin se lähtee taipumaan tuonne esteen taakse. Tämä sama ilmiö tapahtuu myös valolla, mutta valo kulkee tosi tosi nopeaa, jolloin jos valo taskulampulla nyt valottaa, niin se ei kierrä ihan sinne nurkan taakse ihan tällä lailla, mutta sama ilmiö kuitenkin tapahtuu. Siinä on nopeus vaan hyvin eri. Okei, siinä on nyt sitten piirustuksia, eli screenshottia ja päälle piirtelyä. Nyt melkein tuossa P-kohdassa, niin tuonhan voisi melkein mallintaa N-spireenkin ja piirrellä sieltä sitten kaari ja tulisi kauniin näköinen. Mutta toi A on vähän hankala mallintaa sinne N-spireen. Mutta tehkää niin kuin parhaaksi näette, tai saa piirrellä tähän päälle. Tänään tosiaan niin tehtävät on vähän tämmöistä pelkkää piirtelyä. Tässä viitataan siihen edelliseen tuntiin. Siihen aallon pituuksien monikertaan. Muistelkaapa siitä sitten porukalla. Ja sitten on tsunamitehtävä. Siinä on tommonen mallinnus, miten aaltoliike eteni. Siellä tapahtuu kaikenlaista aalloille tyypillistä. Siellä tapahtuu heijastumista, siellä tapahtuu taipumista, siellä on vahvistavaa interferenssiä, heikentävää interferenssiä. Ei, mittakaava on vaan huomattavasti suurempi, mutta tässä on tämä fysiikan kauneus on tavallaan se, että monesti asiat tapahtuu kaikissa mittakaavoissa, että jos me opitaan joku asia vaikkapa demonstroimassa, niin kuin näyttämällä sen laboratorio-olosuhteissa, niin saattaa toimia aivan hyvin vähän isommassa mittakaavassa, niin kuin tässä toimii. Ihan mielenkiintoinen mallinnus, tota voi katsoa, ja ne kysymykset on vähän, ne ei ole ihan niin timanttisia kuin toi itse mallinnus, mutta katsokaa toi sitten lopuksi ja yrittäkää vastailla sinne. Eli siellä kysytään vähän, että ihan perus, no millä nopeudella, no matka jaettuna ajalla saa keskinopeuden. Ja tässä nyt ei varmaan hirveän tarkkaa haeta. Ja sitten siellä näkyy kaikenlaista heijastumista, taipumista, interferenssiä ja niihin viitataan nyt sitten B- ja C-kohdassa. No joo. Voimia teille, tehtäviä aika vähän ja ne ei ole hirveän monimutkaisia tänään. Mä pidän pienen kahvitauon, käyn hakemaan siis kahvikupin ja tuun takas. Teidän pienryhmät on siellä Meetissä valmiina, menkää niihin. Niiden yläpuolella on semmoinen tukiopetus kautta opettajan pöytä Meetti, johon laitan osoitteen heti, kun tämä striimi loppuu. Mä huomasin sellaisen jutun, että jos mä rakennan Meetin yhtä aikaa, kun mä striimaan, niin se Meetti säätää mun mikkiä ilman lupaa. Hyvin.
Eli eilen oli mikrofoniongelmia ryhmien kanssa. Mun ääni ei kuulunut niin hyvin kuin yleensä. Se johtui siitä, että siellä on taustalla miitti, joka vääntelee mun volumenappuloita. Mutta se selvisi. Eli ei miittiä ennen kuin striimi päättyy. No niin, sit vaan piirtelemään. Odotan innolla. Yrittäkää piirtää kauniita. Mä voisin katsella niitä tänään. Striimistä moikat. Tunti jatkuu classroomissa, sen sisällä olevissa pienemmissä miiteissä. Mutta täältä nyt sitten opettaja menee hakemaan kahvia ja pohtii, miten saisi renkaa vaihdettua tai täytettyä. Yes. Moikka moi!